Mulla on tässä Utun kitaristi Teemu Kiiskilä ja Utun alttoviulisti Iida Savolainen. Menikö oikein, kun on niin monta bändissä? Monta teitä on? 7 nyt. Okei. Okay. Tota, koko bändi on lähettänyt tänne suosittelulistoja, mitä täällä on, ja niitä saa lainata tietenkin. Mutta sulla Teemu on siinä Nalle Puh. Minkä takia sä... Tai onko Nalle Puh sulle tärkeä hahmo? Kaikki Nalle Puh -kirjassa esiintyvät hahmot ovat tärkeitä minulle. Tää oli tää lista-ajatus tuli sulta joidenkin bändimme jäsenien toimesta silleenkin mutkan kautta. Ja sitten, että piti miettiä jotakin materiaalia, mitä tänne niin kuin ehdottaa. Niin ensimmäisenä Nalle Puh tuli mieleen itsellä. Mä en voi sanoa muuta kuin, että se on vaan aika... Kerta toisessa jälkeen, kun sen lukee, niin aina vaan löytää uusia tasoja siitä ja sillä, että ei voi sanoa, että se on vaan joku lastenkirja, vaan se on elämäopas. Johtamiseen liittyviä asioita voi kaivella sieltä, filosofiaa, psykologiaa. Siinä on niin monenmoisia tyyppejä ja hienoja storeja. Joo. Sulla on toisena siinä kädessä Tommi Liimatta, joka on Finlandia palkittu muuten ehdokkaana ja ollut meilläkin esiintymänä. Onks tää Jeppis? Tai kerro sä, mikä se toi Jeppis on? No Jeppis on kaikesta päätellen Tommi Liimata ikään kuin... vähän niinku elämäkerta tyyppinen juttu. Mut kertoo 80-luvulla eläneestä pojasta. Ja hänen musiikkiharrastuksestaan ja lukemisestaan ja sarjakuvien tekemisestä ja no tämän kirjan kun sain joskus tuossa käteeni ja tiesin Tommin aika pitkältä ajalta jo silleen niinku fanina, niin tämä teki itselle kyllä semmosia fläsäreitä omasta elämästä ja omasta musiikin dikkailusta, omasta videopeliharrastuksesta, omasta kaikesta, että tää on niinku yksi merkittävimpiä kirjoja mulle ikinä. Ja niin. Meillä on toinenkin mikki. Niin on, joo. Tää on hauska, kun täällä takana lukee 80-luvulla ajoittuva hevin kuunteluromaani, josta puuttuu jälkiviisaus. Joo, tuo on äärimmäisen hyvin sanottu tästä pläjäyksestä. Se on semmonen hyvin päiväkirjamainen juttu. Okei. Okay. Mutta siinä ei todellakaan viisastella, vaan siinä vaan kerrotaan, niin kuin, miten asiat koetaan ja miten ne tapahtuu. Eikä sitten niin kuin, sen enempää puida niitä, vaan se jää niin kuin itse lukijalle sitten. Ja se on ihan mahtavaa, että se on tehty juuri niin. Okei. Okay. Mennään eteenpäin. Iida, sulla oli siellä joku levy. Joo. Mikäs se on? Otanko mä tämän? Joo. Mä pistin levysuosituksiin Trepaanit -yhtyeen Halla-levyn, jota mä oon kuunnellut joskus lukioikäisenä. Se on siis kansanmusiikkilevy ja kun piti oikein, saanko tätä, koska en muistanut ketkä tässä yhtyeessä soittaa, niin ei oikein ottanut keikkailu viime aikoina. Riku Kettunen, Antti Paalanen, Eero Turkka ja Olli Varis. Ja tätä ei löydy Spotifysta. Tämä kannattaa hakea CD:nä. No onneksi on meillä varastossa, näyttävä varastotarve. Että... Joo. Mä just ajattelin, että pitäisi varmaan itsekin lainata tää, koska... Siinä toi Hannu Paalanen on niin soittanut, Antti Paalanen siis, niin soololevyjä tullut haiten mieletön soittaja. Joo, ja nämä kaikki ovat kovia muusikoita. Joo. Ihana soundi tuossa levyssä. Sitten mulla on täällä Kurt Vonnegutilta Jumala teitä siunatkoon, herra Rosewater, eli Helmiä sijoille. Ja tää jotenkin kolahtaa mun huumorintajuuni hyvin vahvasti. Tämä kirja alkaa tällaisella lauseella. Tämän ihmisistä kertovan tarinan päähenkilö on rahasumma. Aivan kuten mehiläisistä kertovan tarinan päähenkilö hyvin voisi olla hunajasumma. Niin jotenkin mä rakastan tätä ensimmäistä lausetta. No, tämä on muutenkin hyvä kirja. Niin, voi. Ehkä kuvastaa tätäkin aikaa, niin kuin joka aikaa toi juttu. Teillä on monta kirjaa siinä tuolla lisää. Teemulla on tuossa pelikin. Hän on ensimmäinen 5 vuoden aikana Metsolivessä ollut, joka on niin peliä. Pelistä niin jotain. Kerro ihan muutamalla sanalla, mikä peli tää on. No, tässä on kyseessä tavallaan pelisarja, eli Mass Effect.
täytyy nyt myöntää, että just tämä Andromeda on mulle vielä kokematonta maaperää, mutta tota, Skifin ystävänä ja hyvien storien ja äänimaisemien ja seikkailun ja tutkimishommelin ystävänä, niin Mass Effect on onnistunut yhdistämään kaikki nämä asiat aivan loistavasti. Siinä se, tämä peli ei ahista missään kohtaa, tämä koko sarja. Juoneen pystyy vaikuttamaan, kun sitä pelaa. Hahmovuorovaikutus on ihan mahtavaa, keskusteleminen muiden hahmojen kanssa nimenomaan. Niin kuin, se tuntuu sitä pelatessa, että oikeasti sillä on merkitystä, mitä teet. Ja se myös näkyy, mikä on ihan loistavaa, koska ensimmäistä Mass Effectia pelasi, niin se jää kesken se story. Tää ei spoilaa mitään, koska se oikeasti jää kesken. Ja mitä ikinä se jääkään kesken, niin sitten kun alat pelaamaan sitä toista, niin story jatkuu just siitä. Ja se oli semmonen ensimmäinen tota niin, tämmönen pitkä jatkumo peli kokemuksissa itselle, mitä on ikinä ollut. Okei, eli kirjoja kaikkia piisaa, niitä saatat kirjastosta. Päästetään teidät niin kuin nyt valmistautuun kohtavalkaan keikkaan.